jatkuu, niin äsken oli kyllä vähän, niin nyt mä teen tämmösen, Sillä meni äsken kuvaamiset pieleen. niin. Mullahan monesti, kaikilla menee monesti kuvaamiset pieleen. Kaikki melkein tykkää mun videoista, niin mä alan tekemään niitä paljon. Jos kuulemma kaikki tykkää niistä. Laitan tämmöset joku semmoset tosi hienot ovet, jotka sopii sinne museoon. Nämä rautaovet ja sitten vivut. Joku mä tiedän. Nyt mä keksin paremman idean kuin vivut. Elikkä teetkö sä museon? Joo, ja ne aukeaa vaan päivällä. Semmosia. Aurinkopaneeleita. Niin, aurinkopaneeleita. Joo, aurinkopaneeleita. Ja rikotaan nuo jutut. Ups. Tuosta pitääkin tehdä vähän suoraan. Noin. Laitan tuohon tommonen. Ne aukeaa vain päivällä. Semmoinen juttu. Fiu. Aukeaa vain päivällä ne ovet. Semmoisen jutun minä ajattelin tehdä tähän. Niin. Joo. Niin. Kaikki kyllä tietää, että minä olen hyvä YouTube-videon tekijä. Niin varma. Niin, koska mä olen. No et sä vielä mikään hirveä, vaan sä oot vielä aloittelija. Ennenkään oo. No, mut siinä ei oo edes muuta kuin vaan viikko, kun sä aloitit. Mikä ihmeen piikko? Viikko. Mikä ihmeen piikko? Kyllä suuttuu, kun sä pelloilit liikaa. Okei, nyt kuules. Mitkä patsujat? Mitkä ihmeen patsujat? Täällä ei olemassa, ei ole patsujia. Ei niin. Miksi sitten sanoit patsujat? En mä sanonut. Sanoit. Aukeako toi ovi vai ei? Se meni... Joo. Voi ennalta museolta. Miten niitä ei ole edes valmis? Se ei tuu näyttämään museolta. Hei. Jos Siinä lohdutus. kaikki tykkää mun videosta, niin kaikki tykkää mun videosta. Se ei oo mikään lohdutus. Se on vaan lohdutus, että kaikki tykkää mun videosta. Se on vaan kivaa. Joo, koska kaikki tykkää. Pikkuveli huutaa huu. Minkä sieltä olisi? Tämmöstä. Joo. Niin. Sitten
Niin tämmönen siitä tulee. Pääsee. Ja yöllä ne menee kiinni. Taitaa joku semmonen ihmeellinen talo. Ja noi ovet menee yöllä kiinni. Hei, kukaan oikeesti. Ahaa. Joo. Sitten. Se tarkoittaa siis, että otako vähitään, kun se on tuo pikkuveli kiusaamaan. Se räplää sähköjohtaja. Niin läprää sähköjohtoja. Räplää. Oikein. Lausella tuurin täällä. Minä on kestänyt jo tuo video. Ei vielä kauan. Hirveen kauan. Ja katsokin miten vähän rakennettu. Tää tulee olemaan semmonen vinotalo. Ja tänne tulee paljon kylttejä. Johon mä kirjoitan jotain. Tulee olemaan paljon. Ja minä en ymmärrä eri kieliä kuin vain suomea. Niin kirjoittakaa vain suomalaiset kommentteja. Anteeksi, mä vahingossa sain kommentteja. Vuhuu. Mä häviän. Jes, mä hävisin. Kukaan ei tiedä mitä mä pelaan. Pelaan Roadballia. Mikä ihmeen peli se on? Katso tänään, eikö muista sulki on? Tiedän, mä teen sitä videoita. En mä osaa lausua edes kyllä oikeesti. Roadball. Mikä? Nyt Okei. noi ovet meni ehkä kiinni. Ai Sisu oli tyynyn alla. Meidän koira. Joku Koira. meidän. Sun. Niin, muiden. Minä Tai nukuin. tavallaan meidän, koska mä oon melkein aina täällä. Niin. Mutta silti sun. Ja sulla on kuitenkin täällä oma sänky. Niin, koska mä nukun täällä yökylässä aina. Niin. Aika kivaa. Mä pääsin nukkumaan yökylässä. Joo, ihan varmaan. Ovet meni näköjään kiinni. Nyt ne menee vasta yöllä auki. Mä teen semmosen jutun. Ja nytten mun on pakko rikkoa tosta yksi palikka. Ja ne menee aina yöllä kiinni. Eikä yöllä auki. Mä oon Roadballissa ja 24 tasolla. Joo. Mä oon vasta monella. Joku 17. Joo. Tule vielä. Mä pääsin 25. Mä aloitin just äsken pelaamaan. Joo. Kirjoittakaa. Mä teen sitten puhelimella tämän Minecraft-videon. Mä aina kuvaan puhelimella videoja, vaan en muilla. Kyllä kai ne tietää tuosta. Ahaa, no. Mistä me sitä liikutaan. Niin varmaan. Kirjoittakaa kommentteihin, että haluatteko, että minäkin olen mukana, jos me pelataan jotain minne vaikka. Niin tai
kommentteihin, jos haluatte, että toi mun kaveri tekee videoita myös. Se on jo keksinyt varmaan oman käyttäjän nimen, koska se on miettinyt, että voiko se tehdä omia. Kanavan nimen. Niin. Millä se tekee sitten niitä videoita? Kyllä mä ehkä alan. Onko se D? Häh? Onko se D vai Damsku vai Pansku? D-damsku. Tää on D-dansku, mä oon D-damsku. Niin. Koska meidän nimet on melkein samat, niin Aivan. Mutta yksi vain on poika ja yksi vain tyttö. Se on... meillä jokainen. Aika mahtavat nimet. Ja... Pelataan paljon minä. Hihi. Mutta tuo minun kaveri ei tykkää edes yhtään melkein minästä. No hei. Kyllä tykkää. Melkein yhtään sanoin. Niin vitsi, tää on vaikea. Okei, tohon mun oli pakko käyttää yksi vihje. Oli vähän Onko pieni. siinä vihjeitä myös? Eikö se pieni? Tässä on vihje. Think, think. Wink, wink. Okei, tää on aika vaikea. Mulla on 2 vihjettä ja niin. Okei, mä pääsin sen 2 lähellä. Ja päästään 2-8. Jee. On 2-8. Tän jälkeen mä Juu. pelata. Tuo on niin typerää tehdä näitä lattioita. Onneksi tää on kohta tehty, ei oo. Onneksi tää on kohta tehty, ei oo. Laittakaa kommenteista, jos tää on vähän vinokas talo. Okei, kaikki laittaa, että joo. Tuo on vähän surkeekin. Toi ei näytä talolla. Joo, ei näytäkään ihan surkea, eikö niin? Laittakaa kommenteissa, jos tää on ihan surkea talo. Kaikki nauraa sitä. Mä osaan ainakin tehdä kerrostaloja. Kaikki nauraa kommenteissa. Miten ruvaa talo. Ja nyt toi mun pikkuveli rikkoo näitä palikoita. Herta, mä pääsin 30 kenttää, mutta mä en jaksa enää pelaa. Joo. Sunkin pitäisi alkaa tehdä niitä videoita. Ai, tuut sä mun maahan? Ei toiminut. Okei, sun video on 13 minä. Pitkä. Lopeta tää video ja jatkaa heti perään toinen. Joo. Moikka.